Sanahan sinne terve, Olli. Terve. Morjesta päivää. Meinas aamulla vähän jännittää, kun kauppiaat tuli kalaan, että saadaanko me tänään yhtään mitään. Ja kyllä ahti antoi odottaa, mutta tunnin jälkeen löytyi paikka ja nyt on pojat alkanut saamaan kalaa. Ei muuta kuin kireitä. Kato! Siellä on mun ensimmäinen. Kattokaa mikä möykky. Kato mikä möykky. Siitä lähti aamu käynti. Heti kunnon kölli. Se on 400. Sieltäkin. Se on 400 möykky. Siitä aamu auki. Siitä aamu auki. Meinas kalastusopasta pikkasen jännittää, että niinkö jää... Olle, otapa kuvaa tuosta. Niinkö jää tota... Siellä on. Sieltä tuli tuossa. 5 hunter. Mikäs täällä on tulossa? Mikäs kaveri? Nyt on iso ahve. Nyt taittaa tulla enkka ahve. Nyt taittaa olla enkka ahve. Ei kyllä, se on haakertti. Kato haakertti. Siellä on spintupe siiman päässä. Ahvenmallin spintupe, mutta tota... Haakerttihan tiellä on. Herra Haakihan se sieltä tulee. Tässä on se Jussi, joka sulta jikin nappasi. Tiellähän se herra Haaki. Joo, ei se paha kokoinen on. Ei. Ihan on... Haave... Näin se vaan, kun tulee tekijämies Savosta. Niin... Haave... Ihan on tota... Haaven kokoinen Haaki. Oi, se oli siinä. Nyt! Onko tupla? Tupla tärppi. Kato! Tupla tärppi ja mölly. Jos ette tiennyt, niin tässä vasemmalla on pottukoira, niin se on Savon kuuluisin tuo kalamies. Ja sitten on Näppisen Jussi Valajärven kartanolta kanssa. Ja kala päässä. Mitenhän tää linssi... Onkohan siinä joku zoomi päällä? Tupla tärppi ja mölly. Aika hyvän kokon. vkstore.fi. Seuraavassa jaksossa.